Moikka! Tämän päivän videon Halloween-spesiaali, eli mä aion siis kaivertaa kurpitsaa sekä tehdä sellaisia erittäin herkullisia kurpitsamuffinseja, jotka tietenkin koristellaan Halloween-tyyliin. Ja koska mä oon tänään tällaisessa Halloween-ympäristössä, niin katsotaanpa vaan perästytkö sä vielä tämän videon aikana. Tää on muuten mun ensimmäinen kerta, kun mä kaiveran tällaista kurpitsaa. Eli tästä tulee siis sellainen koristelyhty, mutta mä aion käyttää sen sisuksen tosiaan niihin muffinseihin. Ja mulla on nyt tässä varattu tällaisia tarvikkeita. Elikäs mä käytän tähän näitä puukkoja, että mä saan sitten viilettyä tähän niitä aukkoja, silmiä ja suuta. Sitten mä oikeastaan piirrän ne tällaisella tussilla. Ja lusikalla mä kaiveran sieltä sen sisuksen pois ja tietenkin säilön sen tällaisen astiaan. Eli nyt sit vaan aloitetaan tää kurpitsan kaiverus. Ja mä tosiaan aion aloittaa tän silleen, että mä otan tästä tän hatun pois. Eli mä teen tähän sellaisen kunnon ison ympyrän. Noin, sieltä se lähti irti tää kansi. Eli mun pitää nyt tosiaan kaivertaa täältä kaikki pois, että me saadaan tää tosiaankin tyhjäksi tää koko kurpitsa. Eli tässä vaiheessa mä otan täältä sisältä kaikki talteen. Mä laitan täältä nää siemenet ja tätä kurpitsanlihaa tänne astiaan. Nää siemenet ei tosiaan kyllä sinne muffinseihin mene, mutta ne on tosi hyviä kansi, jos ne paahtaa uunissa, niin nää siemenet maistuu erittäin hyviltä. Täältä kurpitsan sisältä lähtee ihan tällaisia seinämän palasia irti, kun sitä vaan jaksaa tosiaan kaivertaa tarpeeksi. Ja tää kaikki me tarvitaan säilöön, että me saadaan tosiaan niin muffinseihin sit käyttää tätä. Joten pitää vaan huolellisesti tätä täältä kaivertaa. Ja sen lisäksi pitää olla myös tosi huolellinen, ettei se sitten mene läpi, ettei tuu reikiä tähän näin tähän kuoreen. Sitten tässä vaiheessa, kun tää kurpitsa näyttää sisältä täältä, eli tää on aika puhtaaksi saatu täältä ja kaikki materiaali on saatu tänne talteen. Eli nyt alkaakin sitten tää mielenkiintoisin vaihe, eli mä pääsen piirtämään tälle meidän kurpitsalle nämä kasvot. Tähän kannattaa tosiaan käyttää jotain kynää tai tussia, niin sit sulla on valmiiksi sellaiset ääriviivat, mitä sä pääset tuolla puukolla sit tekemään. Mä teen tälle tällaiset kolmion malliset silmät. Sitten tehdään tietenkin toiselle puolelle aika symmetrinen. Oiskohan tässä nyt saman kokoiset noi silmät. Ja kyllä tälle nyt nenäkin pitää tehdä, mutta sekin voisi olla tommonen erimuotoinen kolmio. Eli tuohon keskelle tollanen pienempi kolmio. Tällä tavalla. Ja sitten tähän vielä joku tällainen suu, missä voisi tietenkin olla jonkunnäköisiä torahampaita. Tulipas siitä iso suu. Eli tän näköinen. Ja sitten tässä kohtaa saataas olla tosi tarkka, kun otetaan tää puukko käyttöön, ettei sitten osu sormille. Niin mun pitäisi tosi huolellisesti nyt käydä nämä ääriviivat läpi, että mä saan tän näköiset kasvot, eikä siitä tuu ihan erinäköinen kuin mitä mä piirsin. Tää on oikeesti siis tää kurpitsan kuori on tosi paksu ja tiukka. Eli tääkään puukko ei melkein mene tästä edes läpinäköjään. Tai no menee se sitten, sitten kun painaa ihan kunnolla. No niin. Mä sanon kyllä, että nämä kolmiot on sitten helpompi tehdä kuin mikään pyöreä muoto, niin sen takia tää ainakin mua helpottaa tää kolmiomaiset silmät ja nenä. Tosta noin. Ups. Meni pikkusen ehkä liikaa. Pikkusen enemmän kuin piti. Ja sitten. Plumps. Sieltä tuli eka silmä. Ja noi ylimääräiset tussit, niin nehän voi sitten pyyhkäistä vielä jälkikäteen tästä pois. Lähdetään tekemään tota toista silmää. Ei onneksi puukko osunut, mutta siis tää on kova tää kuori. Noin. Silmät on valmiina. Sitten nenään. Mennään tästä näin. Oho, se lähti helposti irti. Ja vielä suu. Tää voi olla oikeesti vähän monimutkaisempi, kun tässä on iso tää alue. Oho. No niin. Sen pitäisi lähteä tosta noin irti. Näin. Tadaa. Tässä on nyt tämmöset kurpitsakasvot sitten tehtynä. Ja tietenkin vielä hattu päähän. Noin. Kyllä mä sanoisin, että ihan ensikertalaiseksi tää onnistuu oikeastaan aika hyvin. Tässä koveruksessa kyllä työläinvaihe on se, kun siellä otetaan sitä sisältöä pois. Ja siinähän kyllä kestikin aika pitkään, mutta tää on oikeasti tosi hauskaa, kun tekee nämä kasvot tällaiselle kurpitsalle.
Tässä kurpitsamuffinsin reseptissä mä aion tosiaankin käyttää tämän kaiveretun kurpitsan sisälmystä. Eli se pitää tosiaankin vaan pahtaa uunissa ja soseuttaa. Mutta jos sulla ei ole tarkoituksena tehdä tätä koko kaiverrusprosessia, niin tähän voi käyttää hyvin myös vaikka myskikurpitsasta tehtyä sosetta, niin siitäkin tulee tosi hyvää. Ja tähän reseptiin tarvitaan 3 desilitraa jauhoja, 1 teelusikka ruokasoodaa, 1,5 teelusikkaa kanelia, 1,5 teelusikkaa inkivääriä, 1,5 teelusikkaa suolaa, sitten 2 kananmunaa, 2 desilitraa sokeria, 1 desilitra ruokaöljyä, 1,5 desilitraa maitoa ja 1,5 desilitraa soseutettua kurpitsaa. Ja kuorrutteeseen tarvitaan 2 desilitraa vispikermaa, 100 grammaa maustamatonta tuorejuustoa, 1 teelusikka vaniliinisokeria ja 1,5 desilitraa tomusokeria. Näiden muffinsien koristelussa mä ajattelin käyttää sellaista hämähäkki-teevaa, niin kuin täälläkin näkyy, että seittejä on yltä ympäriinsä. Joten mä pursotan nyt tän muffinsin päälle tätä täytettä. Ja sit siihen tulee näitä lakritsijuttuja ja niistä muodostetaan niin kuin sellainen hämähäkki. Onko tää muffinsin pinta ihan täyteen tätä? Näin. Ja sitten tässä kohtaa niin mä laitan tänne yhden tällaisen. Tää keskelle ja sitten tästä pötkyläisestä lakritsista tulee niin kuin jalat. Eli tää pitää pistää sitten osiin. Ja nyt kun nämä jalat on leikattu, niin nää tosiaan laitetaan tän pyöreän lakritsin ympärille. Niin sittenhän siitä muodostuu tällainen niin sanottu hämähäkki. Vähän pitää taivutella näitä, että ne olisi silleen kunnolla jalan näköiset. Yhden voi välillä maistaakin aina. 6 jalkaa. Voila! Tämmönen tuli. Eikö se ole aika makee? No niin, vihdoinkin mä pääsen maistelemaan näitä herkkumuffinseja.